moro katsojat. Kyllä se vaan sillä lailla kävi, että vanhakin innostui tuohon Pokemon Go-peliin. Ja niin, sitä on nyt tässä 11 tasolle asti pelailtu. Juostu ympäri maita ja mantuja Pokemoneiden perässä. Joo, kyllä se ihan hyvä tällaiselle punkerolle on, ottaa vähän liikuntaa. Joo. Tässä videolla näkyy muutamat 5 kilsan egin hätsäämiset ja eihän niistä nyt mitään sen kummempia löytynyt, mutta ihan tollasta nyt kuitenkin peruskauraa levelille 11. Kävin tosiaan Hämeenlinnassa Ahvenistolla tsekkailemassa Historic Grand Race-tapahtumaa ja siinä reissun aikana sitten pyörittiin kaverin kanssa ympäri Hämeenlinnaa. Sieltähän tuli muutama ihan messevä Pokemoni napattua kiinni. Tässä nyt sitten munista löytyy muun muassa Kupoon CP130, ei nyt mikään kauhean kova. Ja seuraavasta 5 kilsan munasta tuli tollanen Seal CP267. Se nyt alkaa olla jo ihan jees. Tosiaan 11 levelillä ollaan. Team Mystickiä edustetaan. Ja tällä hetkellä on 18,7 kilometriä tullut käveltyä Pokemoneiden perässä. Ja kovimpana Pokemonilla listalta löytyy 343 CP Venomoth. Ja uusimmat kappaleet Egeä hätsätty, niin kaksi kertaa tuli Poliwagi 5 kilsan munista. Ei enää nyt mitään kauhean kovia on, mutta no, tulipahan niitäkin nyt. Ei tässä, jos tykkäsitte videosta ja jos haluatte todellakin lisää Pokemoni-videoita meikäläiseltä, niin heittäkää tykkäystä ja kommenttia ja kanavaa tilauksia.